Moi kaikki! Mä pidän teille tänään tällaista pientä Twilight-hetkeä. Okei. Anyway. Mun nimi on Tuikku. Ja siis vaikka mun julisteet en ihan tykkää musta, mutta mä tykkään niistä. Hei kuule, mä aloittelen kertoa teille tänään mun lempikirjasarjasta Twilightista. Mä aloittelen kertoa teille, kuinka se on paljon parempi, jos siinä ei olisi Bella. Koska Bella on huono. Ja mä olisin paljon parempi Bellan paikalla, koska Twilightissa selitetään, että Bellasta pelotata. Se on paljon kivempi, jos siinä selitettäisiin. Tykytä. Kaikkea tällaista hienoa. Hei, ensinnäkin. Eberson oli vampyyri. Toiseksi osa hänestä, enkä tiennyt kuinka voimakas se osa oli, janosi minun vertani. Siis vähän olisi kiva, että Edward janoisi mun verta. Siis kun mulla on aika hieno verta. Mä oon vähän niinku sinverinen. Kuningas. Kuitenkin. Mä ajattelin opettaa teille tänään, kuinka sabotoidaan julisteita. Koska Bella on aivan kamala, niin siis se pilaa kaikki julisteet Twilightista. Niin sitten te tarvitte paperia, sakset ja teippiä. Hei, missä mun teippi? Hei, sä söpöläinen sieltä, heitä teipin. Oh! Kiitos. Nähdään ja hyödys minä vaikka teilläkin. Joo, moi! Kiitti. Eli otatte... Oh shit. Housut tippuu. Sain koiran näyttäisi. Liimatte teikkiä tonne. Ja sitten... taas noin teki tonne. Ei! No, kuitenkin pläntässä sen pellon näytetään noin. Sitten se on paljon parempi kuin pojat jäljellä. Esimerkiksi... Hei! Mekakin tippuu. Siis joo. Tuo helpotus paljon parempi ja Bellan nimen sijaan lukisi aina Tuikku. Tuikku sitä, Tuikku tätä. Mutta no niin ihanaa, mä voisin... Siis jos mä olisin vaikka niinku toi näyttelijä tuolla niinku... Vaikka niinku päätyyppi tässä. Näytäkö se? Tää Bella. Mä en nyt päätä. Se olisi paljon köyempi. Miksi siinä mun kuva? Eikö sä ookin? Mun on kaunis on. Oi. Mun lempihuivi. Mun aivan uskomaton korvikset ja meikki ja kaikki. Siis sitten... Jos musta tulisi toi ihmenäyttelijä, en muista nimeä, niin mä ottaisin mun kaikki ruusut sinne mukaan ja sitten mä esittelisin niitä sinne leffa-jutuille tyypeille, jotka siellä ohjaa sitä leffaa ja siis... En mä tiedä mitä ne on. Kuitenkin... Ootko huomioon tuolla kaarta? En kyllä näyttele tankaan. Hei sinä siellä ohikulkeva poika, älä naura mulle. Okei. Kuitenkin. Ai pitääks mun lopettaa nyt? Loppuuks mun aika jo? No. Moi moi!